No niin, hyvää iltaa vaan hyvät kuulijat. Toi kuulutus oli ensinnäkin ihan väärin. Ei täällä mitään tollasia ei ole, mitä tuossa väitettiin. Täällä nimittäin ne soitti ja sanoi, ei ne mihinkään pääse. Mutta se, että mä tunnen sen toisen, niin se sanoi, että voisiko sä päästä. Mun nimi on Murvakalkku. Hyvää iltaa vaan. Mutta sen sijaan mulla on kaveri mukana. Ja tää kaveri on mun hyvä kaveri, mä oon tavattu monta kertaa, mä oon tavattu tuolla itäpuolella, ei kun eteläshän se nyt saa, joo. Niin tuo... Suomenlahden eteläpuolella se on. Aivan, ja mä voin tavattu. Hyvä, no. Hyvä ystäväni, mut ja Vina. No kiitos. Niin, Latviasta. No kiitos, että sinä olet kutsunut minut tänne Suomen televisioon käymään. Pitkästä aikaa. Mä olen ollut täällä viimeksi eilen. No, jaa, mitä sä eilen täällä teit? Minä olin täällä aloittelemassa tätä jarrutuskeskustelua, jota tässä nyt, niin kuin sanoit, niin jatketaan. Niin. Ja se radion omat jarrutuskeskustelut. Se on ihan tosi nimittäin. Ja niin kuin mä käsitin, niin että kun ne varsinaiset toimittajat eivät pääse tänne tulemaan, mikä on kuullut kyllä Latviassa asti, niiden no, ohjelma tullut monta pääse. Kertaa, ja me ihmetellään kyllä, että siihen se todella sosialismi kaatuu, kun tulee yömyöhä lähetys Suomesta, jossa on tämä karvanaama joontamassa. Niin ja mä oon ihan samaa mieltä. Joo, jolloin aika, että se loppui se hapatus. Mä oon ihan samaa mieltä. Kuule, mutta siis niin, se oli hyvä, kun sä mainitsit toi jutun. Kato, niin hyvä yleisö nimittäin. Tänään meillä on ihan suoraan sanoen täysin aiheeton ilta. Tää on semmonen niin sanottu jarrutusilta. Tää on pelkkää jarrua, niin kuin jokainen nyt tietää, kun tuossa vähän kattelee. Mutta eikö se ole mitään. Vähän niin kuin muotiasia Suomessa on nyt tällä hetkellä, tämä jarrutaminen? On, ja, no onhan. Tämä on ollut muoti, ainakin armeijassa oli jaettiin sellaista. Niin meillä se on ollut Baltiassa jarruttaminen kaiken aika muotia, myöskin sosialismin aikana, kun mikään ei toimi. No mä tarkoitin, että kato hei, kuuntele nyt ollaan Urpo. Jälkijunassa. Kato, mä tarkoitin, että siis jaettiin armeijassa semmoista kamaa, että kun veti sitä, niin sen nimi oli jarru. Ja kyllä mä menin nyt mykäksi. Niin, no mä sä et käsitä. Nyt, no meillä ainoa mitä vedettiin on käsijarru. Ai teillä vedettiin... Meillä armeijassa. Käteen, mutta... no mä niinhän siellä yleensä vedet. Mutta jos minä nyt tässä luettelisin vähän tätä juttua, että mitä kaikkea täällä tulee. Meillä on tänä iltana on ensinnäkin, täällä on kuulokuvia, jos tiedätte mitä on kuulokuvat. Kuulokuvia, sitten on tuommoisia kulttuuriasioita on ja... Meillä on runoutta, eikö ollut niin, että sä olet kutsunut... Tai olet käynyt haastattelemassa jo kirjailijaa? Joo, itse asiassa se en ollut minä, joka kävin, vaan se oli ihan semmoinen kirja-arvostelija. Jaa. Mä en viittinyt sinne muutakin tekemistä. Mutta sitten täällä on myös niin kun uutisia tulee muutaman kerran ja jopa mainoksia. Ja... Sitten täällä on kauheasti tämmöisiä kaiken maailman asiantuntijoita, ainakin väittää, en mä tiedä mitä ne on. Ne tulee tänne. Oliko luohan. Äänikilpailut? Äänikilpailu, niin, aivan, kuulokuvakilpailu. Kuulokuvakilpailuja on jo. Ja täällä on vaikka mitä tänään tässä meidän jarruohjelmassa. Ja kuule, mitä sä oot puuhannut viime aikana siellä Latviassa vai Lätti vai mikä se on missä asut? Onko se? Kyllä se on Latvia. Niin. Oot sen puuhallut mitä? Mikä sun ammatti oikein? No, kun sä, mä vaan silloin kun me oltiin niin jurris kumpikin, en mä tiedä mitä sä... Teet yleensä. No minä olen ollut viime aikoina ovivahtimestarina. Aa, no käyhän se, sekin. Ei se käy. Ei se no, kyllä käy. No niinhän ne aina sanoo. Se on tarttunut no, suhun. Se on varsinaisen jarun ammatti. No se on kyllä siinä oikein saa jarruttaa oikein jarru. Todella. Niin saa. Mutta kuule, no. Vieläkö sä asut siellä Hiippalassa? Eli Smygerbyyssä. Joo, Smygeris. Mä asun Smygerby, eli Hiipparla. Tai siis kesäisin. Nyt mä oon tossa stadissa ollut luuhannut, missä on. No katoppa Helsingin poikaa. Kadun. Mitä? Katoppa poikaa, niin. Mitäs tuumit kuule, kun meillä on tässä nyt tullut tänne niin mielettömästi postia. Niin, no nyt joo, en mä nyt niitä ala lukemaan, mutta sitten ajattelin sitä, että kun tämän edellisen ohjelman, minkä nämä jätkät veti, nämä, mitkä niin kuin tiedät sä. Joo, niin, ne homot. Ne, jonka tilalla me nyt tässä ollaan, niin
niin siinä oli semmoinen tietokilpailu ja sitten tuota, jonka vastaus muuten oli, jos joku nyt on epätietoinen, siinä oli semmoista ihmeääntä siinä oli ja niin se vastaus sitten, oikea vastaus oli, että vanha piika hinkkasi kumilla ristisanaa vasemmalla kädellä ja kuset oli housussa. Ja jalat ristissä. Niin oli. Ja tämä oli se vastaus, mutta sitten näitä voittajia, jotka arvasi oikein tämän, niin näitä on aikamoinen määrä. Ja mikä oli palkinto? Oliko se päätetty vielä? Eikö se ollut se, tuota, se tämä klemmari. Kuorsaus? Ajaa. Joku, se oli se esite siitä, esite, miten pääsee eroon kuorsaamisesta, niin. Joo. Se oli semmoinen esite jo, ihan alihinnolla joo. Pääsee eroon kuorsaamisesta. Se on semmoinen lappu, värikuva siinä on äijästä, joka kuorsaa, ei se sen kun... Niin tuota noin, joo, niin tota, jos luettelisin nämä voittajat, koska kyllähän se yleensä niin kuuluu, eikö se kuulu mitä? Onko Latvias silleen? Mitä? Että luetellaan? Niin luetellaan ei jotain. Meillä mitään ole voittoja. Jaa, no sitten mutta, se voi luettella. Kyllä tulee kohta. Mutta jos sä sanot ensin nämä, ketkä on kun on voittanut klemmarin... Joo, niin olihan siinä kaksi oli palkinta. Klemmari, oli niin, muovipäällinen oli. Klemmari. No mä luet nämä klemmarit ekaksi, lue sä sitten toi kuorsaus. No täällä oli ensinnäkin teologian vastaava marsipaani Ylermi Tissi, sitten kaupatieteen Tellinki Helta Kefiri ja sitten oli liikuntakyvyttömyyden pormestari Sepalus Haaru ja sitten oli matematiikan diplomi debiili Reino Mustikka ja sitten on alaistain kura hara hara haattori Pylly Sireeni. Tässä oli näitä osa. Luettelepa sinä nyt näitä kuorsaus. Mutta ei sulla ole siinä paikkakunnat, mistä ne on postitunnut. No en mä oikein ole varma. Kyllä tuossa vissi on. Olisiko tuossa toisessa lapussa? Joo, ei nämä ole. No kyllä selviää jokainen tunte oman. Joo, kyllä varmaan. Sitten täällä on, nämä on nyt voittanut tämän kuorsaamisen. Ja sitten on Vermon kauppalasta sisätautien erikoisvakiri Silmu Alakavioköyherä. Ja sitten täällä on, mistä tämä tulee? Niin tämä on Hintaarasta taas, joo. Vaihteeksi on täällä. Lääkintähypistelijä Keinu Keskimorsian, sitten on ala-aste. Mutta eikö tämä ollut juuri äsken? Oli, se on, ei se se Kurahaarattori. Ole. Onko se voittanut molemmat? Se on, voittanut... se on lähettänyt tännekin tämän. Se on sekä... Haaraliikkeen harjoittaja Viivi Naulakko. No tämähän on kuitenkin Viivi, joo. Valtiotieteen muurari Eino Vessa. No niin, siinä on nämä voittanut ja se tulee. Siinä oli Vessa viimeinen voittaja ja sieltä tulee kaikki palkinnot perässä. Ja onne voittajille vaan. No onne voittajille. Oikein tavattoman. Kyllä paljon. Paljon. Kuule, mutta tunnet sä sieltä tuolta Eestin puolelta, sieltä missä me silloin dokatti kato se, muistatko sä kun otti se Tallinna? Nyt en kyllä saa päähän. Muistatko se äijä, joka oli siinä pöydässä kaiken iltaa roikkuu? En muista, nyt en muista kuka roikkuu. No mä muistan, se oli ihme tyyppi. Mä ajattelin vaan, että missähän sekin, oot sä nähnyt kun sä siellä kelaat siellä, niin se keepurilli. Keepurilli? Niin. Ja mulla ei nyt tule mieleen. Ei tukki, no sä olitkin siinä kunnossa, ei sulle mitään varmaan mieleen tukka. Mä ajattelin vaan missä no mitä siitä? Matta... Ei mitään, kun mulle tuli vaan mieleen, kun mä näin sut. Tää rupeaa jarruttamaan tässä. Saatana. Joo, se on kyllä jumalauta toi jarrutusmeno on nyt sellaista tässä Suomen kansalla, että kohta alkaa palaa niin sanottu hiha. Keppurilli. Mitä sä siihen kirjoitat? Minä panen nimen muistiin. Niin, että seuraavan kerran muistat, kun mennään sitten käymään, niin kuin tiedät. Joo. Totta kai. Kuule, nyt tehdään niin, että meillä nimittäin, mä tiedän, että seuraavaksi meille on tulossa täällä, hetkinen, se on nimittäin, on tulossa kuulokuva, mutta se ei tule vielä. Ensin me kuuntelemme vähän musaa. Kas kun tuli iso mersu tuohon, kuka se kehtaa tulla? Hei! Heinari! Hei! Onko? Älkää kuulkaa ajaako autoa tähän, kun tämä on junalaituri, ei tässä... Heino, perkele, et sä tunne mua. Terve, kato. No missä se... Kaupas on äijä kurjan näkön. Mikä se sinulle on isken? Minuun iskenyt, kun minä... Et sä muista mua? Missä sinun hyvä...
Simeoni. No niin. Missä sinun konditeerivaatteet ovat? Eihän. Eikö sinulla vuoro ala jo kohta? Mun vuorot on kuule loppunut vuosia sitten. Mä heitin ne hevon helvettiin. Ai ne ovat katkaisseet linjat. Minä vielä ajan Kerava ja... Mitä väliä? Kerava. Minä ajan Kerava. Anteeksi, minulla on iskenyt spitaali ja rutto, toivottavasti. No niin, ootko käynyt Intiassa, kun rutto iski? En ole, minä minnekään pääse, kun tauti on iskenyt. No sä näytät kyllä huonolta, mutta ei tässä mitään. Mitäs sinulle kuuluu? Kenenkä Mersun se on hyvä mies ottanut? Ei konduktöörin palkoilla tommosella ajeta. Ei silloin, kun me kahteen Pekka, anteeksi, minulla on toinen keuhko typistetty ja toinen on kepitetty ja toinen on... Siltä näyttää. Älä siihen kuole. Mersu on mun. Ilman muuta. Etkö nyt näe? Minä ajoin itse. Ajoin. Mitenkä se konduktöörin palkoilla tuommoista voi saada, kun ennenkin jo kitkutettiin ja minä kitkutan vielä. No sehän sinä satana alkoi ottaa aikoina aivoa. Kato, mä lähdin jo aikoi sitten. Sä et muista sitä juttua, kun mä silloin kerran, kun me oltiin, tiedätkö, siellä. Kun mentiin sitä Jyväskylän ja Oulun väliin silloin ja vitutti oikein. Mä sanoin, että mä en tätä satanaan... Rullaa jaksa. Ja enkä jaksanut, lähdin heti. Menin stadiin, pyyhkäsin vanhan kellariin, kysyin ensimmäiseltä homolta, paljon sulla on rahaa. Ja äijä sanoi, että no onhan tässä nyt muutama tonni, se sanoi silleen, niin kuin niin, sä puhui silleen. Niin. Mä sanoin, että no perkele, lähdetään ulkomaille, mitä sä siinä, lähdetään yhdessä. Minä voin panna sua iltasi, jos annat mulle vaan rahaa. Ja me mentiin sitten, ens mentiin Pariisiin, sit mentiin sieltä Roomaa. Ja sit siellä alkoi olla jo muutakin sakkia. Yhtäkkiä mä huomasin, että helvetin hyvät bisnekset on pystyssä. Meillä oli siellä firma pystyssä. Kaikki muukin oli pystyssä, mutta firma oli pystyssä monta vuotta. Ja siellä ne on pystyssä vieläkin. Ne on sen tietysti sellaisia taloja. Kyllä minä talon tiiä, onhan minulla itsellänikin semmoinen, se on sortunut ja vuokralla. Minä olin siinä, mutta enää ei ole kattoa pään päällä, että niin se vaan toisilla pyyhkii hyvin. Minulla on kaikki mahdolliset tauitkin. Ja muuten on mennyt kaikki pois alta. Minun onneksi on työ. Minä saan konduktöörin palkkaa vielä sitä ja sitten kyllä sillä leivän ostaa. Sitäkin kyllä aika vähän, mutta... Mitä se sulla? Se pyyhkii vai hyvin sitten, perkele? Pyyhkii joo, ja nyt mä just tulin tossa, mä ajattelin lähteä Barcelonaan. Kato, siellä on uudet bisnekset, meillä on... Kato, tää jäbä, jonka kanssa mä lähdin silloin, sehän kuoli jo saatana aikoin sitten. Mutta sitten meillä on yksi toinen sitten siellä, mä tapasin, ja on tullut nuo kielet opiskeltu, ja raha on niin saatanasti, että... Mitä sinä asut vuoden niinkö ulkomailla, niinkö? Mitä ammattia, tyhjän panttina vain oot, niinkö? No taloja, mähän sanoin, että meillä on sellaisia taloja. Katso, kun ennen vanhaa oli semmoisia taloja, missä oli niitä ämmiä aina, niitä kaupat. Ja nyt on semmoisia, missä on äijä. Nyt on saatanasti äijä ja kuule ne menee kaupassa kuin häkä. Me ei myy niitä. Työtähän se on vissiin sekin, vai vaatiiko se mitään tekemistä vai? Mitä se vaadi mitään muuta kuin vähän älliä ja potkii perseelle niitä rumempia pois ja ottaa sellaisia nuoria hienoja jätkiä sinne. Ne myy persettä kuule kaiket päivät siellä ja minä saan rahat ja vien niiltä rahat. Anteeksi. Toivottavasti sinulta, rikas kuomaseni, herra Hidalgo, minun pitää polvistua eteen. Älä nyt siihen jää, se on paska sinne latte. Hei, älä messi. Se on koiran paska. Se on minulle ihan oikein varmaan. Mä oon vanha ja kyrpä ja muutenkin tämmönen omituinen, että toivottavasti ei sinulta rikas herra Hidalgo mene vallan ruokahalut, kun spitaali on runnellut naaman, niin no minulle ei ole nenää enää ollenkaan. Mitään. Kyllä sun niin kannattaisi hypätä kuule tonne junan alle pikkuhiljaa. Niin se vaan toisia onni lykästää toisia este millä. Tiedätkö, että minä oon asuntolainoja säästellyt ja perkele kauppoja saanut, minä säästin sukan varten. Mä olin siellä, parhaimmillaan oli 900 000 markkaa, niin palo kaikki, kun en pankkiin uskaltanut laittaa, kun pelkäsin, että tulee niitä tappioita. Anteeksi, nyt menee taju korvissa soikua verenpäin, ettei ole varaa lähteä ostaa.
piristynyt. Hyppää sinne alle. Kato, nyt se tulee se junakohta. Minun pitää mennä rahastamaan ihmiset. Joo, sinninkä sieltä. Hei kuule, nyt tehdään niin. Minä lähden tästä hevon vittuun majassa. Mikäs sinä lähdet? Ois ollut kivaa jutella. Tuommoista valittamista. Ois ollut kivaa jutella. Mei järveen. Nyt se. Elä aja juna alle. Saa tällä iso auto. Ota kyytiin, vie ulkomaille. Elä lähe. Simeoni. Sinne meni. Minä hyppään tuohon junan alle. Nyt se tullaan. Ensimmäinen vieras tänne pamahti ja on tuota sympaattisen näköinen vanha rouva. Hän ilmoittaa olevansa nimeltään Siiri Hyhmä ja ammattikuulema aikanaan on ollut läänin pihtari. En tiedä nykyistä. Hyvää iltaa vaan rouva ja kiitos, että tulitte tähän meidän jarrutusiltaan. Hyvää iltaa vaan ja tuota. Niin, että jos mielipiteitä. Vaikka minä nyt eläkkeellä olen tässä viimeiset 28 vuotta ollut, niin sillä se vain tuo ammatti on samana pysynyt, että edelleenkin on erittäin tiukkana pysynyt ja pihtaaminen on jatkunut koko läänin alueella. Sitä vaan, jos tässä saapi sanoa tästä jarruttamisesta. Sen takiahan se tää nyt on. Niin on se kyllä hyvä välillä vähän jarruttaa, kun se meno on mennyt niin jumarattomaksi tuota joka puolella. Ja vaikka nyt sitten kuinka tiedotusvälineissäkin sanotaan, että se on tuo kansanedustus. Jos laitos mennyt tivoleksi, niin ei se ole. Kyllä se pitää. Kuvitelkaa ihmiset. Pyhän päivä on tulossa. Niin. Te puhutte tivolesta. Synti. Tivoli. Hävetkää julmetut pakanat. Mikäs synti se tivoli nyt on? No onhan se, ja kun siellä mitäs näytetään. Mitä siellä näytetään sun mielestä? Siellä näytetään julmettuja asioita. Kuten esimerkiksi niin sukupuolikikkeli. Saattaa näkyä. Jaha. En mä kyllä tivolissa tuommoista nähnyt. Ei El Sepolla ainakaan näy. No ei. Se onkin El Seppo. Sillähän näkyy Elki. Mutta tuota, minä sanon, että jarruttaakaa vaan niin paljon, että ottakaa vaan kansalaiset, jotka toimi. Kankaanniemi pääsee sinne puhujapänttöön, se jarruttaa niin, että se pysähtyy koko eduskunta. Se ei saatu justiin ja lyö jarrun pohjaan ja ne sinne kiilat pyöriin alle, niin siitä ei lähetäkään EU eikä poispäin pitkä aika. Vaikka sanotaan näin, että oho. Toimi on no, kyllä asiamies, mutta parasta ja nokasta päätellä. Anteeksi, kun minä olen ollut saisken. Parasta päätellä vähän luikurimieheksi. Joo, sitten Raino Westerholmi ja Esko Almgrenin jälkeen niin jäpäkkätä miestä ollut näkyvillä meikäläisillä. Sen takia se on lyönyt hormonit jarru ihan meikäläisen kohdalla pykäliin. No eikö ne ollut pihtauksessa kaiket ajat vai eikö ne silloin ollutkaan? Oletko sä tavannut koskaan näitä silloin aikoinaan tätä Almgrenia esimerkiksi? Olen. Kirkossa vai? Tavata Eskon nytkin. Esku. Tämä oli tavannut niin kuin kevennyt. Aihän sä tavasit Eskon, niin aivan, ymmärrän. Mutta kuulkaas, Siiri Hyhmä, mä kyllä kysyisin sitten, että vaikka sä puhut nyt tosta jarruttamisesta, niin oot sä nyt kuitenkin sitä mieltä, että
että siis että kun ei mennä EU-hun vai mennäänkö sinne vai puhut sä vaan periaatteen jarruttamisesta vai sen takia, että sä oot tommonen läänin jarru? No minä vaan sanoin sitä, että mennään mihin mennään, jonnekin kai sitä aina mennään, eli sitä voi tuleenkaan makkaamaan. Mutta että ei semmoisella touhotuksella, semmoisella jeesuksettomalla menolla niin päästä mihinkään. No niin, tietysti se ojaan voi... se kaatuu koko minuutti. Että ojaan mennään. Niin, no, mutta nyt... se on elettävä niin kuin Herran nuhteessa. Se on unohtunut tältä kansalta kokonaan sisimmoinen vanhempain ihmisten pilkkaaminen. Eikä kun. Tarkoitan, kunnioitus. Minusta se, jaa, just kaikkia niin. Vaan ivataan. Mullekin näytettiin tänään kansainvälistä kadulla. Mikä se on? Onko se lehti? Ei, kun se on semmoinen kansainvälinen merkki kädellä. Nostetaan etusormi pystyyn ja näytetään persettä. Mitä se semmoinen tarkoittaa? Se oli rouvas ihminen, joka mulle pyllisti ja persettä. Se on oikein itkemään on. Alkaa rouva siinä. Niin alkaa. Voi kauhean. Enkä minä sanonut sille mitään rumaa muuta kuin radiovalmista alastuudessa, niin kaatuisin pitkälti kadulle ja sanoin, että auttakaa nyt saatana joku jo vanha kurppa pystyy. Tuo tekivät saatana. Joo. No, mutta kyllä oli hävytön akka, eikö se ollut? Saatana hävytön. Niin. No ei voi mitään voi. Sellaisia ihmisiä. Kyllä voi. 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 Joo. No te vissiin jäätte tähän vielä vähäksi aikaa vai haluatteko lähteä pois? Mutta olisi kiva, että jos tulee kysymistä, tässä on kaiken näköistä tapahtuu illan aikana, niin jos voisi teiltäkin vielä jotain kommenttia saada vai mitä sä tuumit? Kyllä. Minä lähden rauhoittumaan. Menen eduskunnan lehterille seisomaan päällä. No siellähän ne on kaiken yötä, eikö se ole? Mitkä ne? No ne, jotka jarruttaa. Niin ne? Ne, niin. On siellä toiminkin. Siellä on se. Ja meet toimivuoksi, mä tiedän. Laulun vanha varsinainen jarrumies. Laulun? Niin, laulussa sanottiin köyhä jarrumies. Onko sekin siellä? On se. Joo, no nyt tää alkaa mennä vähän muille urille. Tehdäänkö niin nyt, että jos sä jäät tohon noin ja kudot sukkaa tos illan mittaa sen aikaa, että niin, jos mulla on jotain kysymistä, niin mä vielä kutsun sut tohon, kun tänne tulee muitakin ihmisiä vielä tänään ja soitetaan joku tommonen... Aika hyvä kappale, joka sopii minusta sulle aika hyvin. Mä olen niin pienoinen, jos saa pyytää. Ei se ole se. SMP:n uutisia. Yli 400 kuollutta, Etelä-Egyptin ukkosmyrskyssä ja rankkaa sateissa kerrotaan. Assiutin kaupungista yli 400 ihmistä kuoli jo ukkosmyrskyssä tulvissa. Suurin osa kuoli keskiviikko aamuna, kun salama iski polttoainevarastoon. Ronkan kylässä Assuitin lähellä runsaat 300 kilometriä kairasta, siellä niitä 221 ruumista ainakin vasta tuli veessä. Paikallisten turvallisuuslähteiden mukaan kylät oli lisäksi jäänyt 122 kuollutta viirumaan. Useissa muissa Niilin varrella olevissa kylissä on kuollut vieläkin ainakin 663 ihmistä. Silminnäkijät kertoivat, että ruumiit ajelehti tulvassa. Osa ihmisistä loukkuun jäi palavat. Palavan turvaveden saartaamiin rakennuksiin ja kirkuivat. Tuskissansa köyhät polot siellä loukuissansa juu.
Kyllä, kyllä se on kaunista kuunnella, kun rock'n'roll-bändi osa laulaa ja soittaa oikein. No, mä muutenkin olen kovin otettu tästä kivikasvomusiikista. Anteeksi nyt, mistä, mitä sä puhut? Tästä kappaleesta, mikä soi tämä kivikasvot, laulaa tässä äsken. Mä vähän epäilen, että kuulen mut ja vina, että ei ole kyllä kivikasvot. No, hyvä ystäväni Murva Kalkku, kyllä minä olen seurannut kovin tämän skandinaavialaisen musiikin jälkeen. Tämä ihmettelen kovin, kun Appa ole niin suosittu ja ei kuitenkaan ole tämä kivikasvot päässyt pitkälle, että kyllä siis tämän pitämällä. Että mulla tämä on todellinen ihme, että tämmöinen tekno-jumpi jou yhtye kuin kivikasvot, koska siellä on potentiaalia on siis no, todella maailman aiheuttaa niittämään. Totani. Kyllä, mä olen vaikka nyt sanotan, että on läski rock'n'roll tullut, että se nuori kapinoi jo rock'n'rollia, niin kuin sanotaan näin, että rock'n'roll on syönyt alkuperäiset lähtökohtansa kokonaan, että se ei ole enää kapinaa. Yeah. Mutta kyllä minä, kun minä katson kivikasvolavalla, niin kyllä se on kapina. Se on anarkia, koska siellä on paikalla myöskin Ismo Munasarja. Niin kyllä mä en näe mitään estettä, ettei siinä ole kuule Javanin markkinakohta. Onko näin? Se ei vaan ole, ne on niin vaatimaton, kato. Aha, luuletko sä, että ne on niin vaatimattomia? Joo, jaha. Mä oon kyllä sitä mieltä, kuule, että no, sähän saat pitää mielipiteen, eihän siinä mitään. Kyllä, mä pidän sen. Joo, että sun mielestä se on maailman, vai niin kuin tunnet sä yleensä mitään muuta kuin Abban ja sitten tämän, mikä tää nyt oli, kiviset. Kivikasvo. Niin. Mm. Tunnet sä muitakin mitään rock'n'roll-bändejä? Voisitko luetella jotain? No ei, tai mä niin kun lähde tässä luettelemaan. Totta kai mä nyt kaikki tiedän mitä. Sitä paitsi siellä on kyllä itärajan takana tulossa kovasti kaiken näköinen bändit, että se on kovasti nousussa nyt meillä. Aha, no. Meillä, meillä on lännessä, mutta ne siellä idässä, ne on Venäjän maalla. Niin, on nousussa. On sieltä tulos, mutta ei sinne, olenko kovin, kyllä ammattilainen. Kyllä niin. Kiivikasvot on sentään, se on. No, mikä sua siinä eniten viehättää sitten siinä nimenomaan tässä kivikasvomusiikissa? No sehän on huippu ammattitaito ja sitten se rehevä, kukkiva huumori. Niin, ahaa, että joo. Se syntyy siinä. Siinä on aika paljon mun mielestä asiaa, kun se on myös niin kuin voi anarkiaakin. Kyllä, ja se on ajankohtainen. Joo, no teiks ne nyt on vähän, ei nyt kovin nuoria mun mielestä. No, oi kuule. Kyllä se ammattitaito karttu ja se on mieli, kun on nuori. Jaa, no onhan ne vartalotasut, jakka, poika, on kaikki. No mutta. Ei kuule, juu, se on ihan totta. Nyt lopetetaan keskustelu näistä musiikkiasioista ja sen sijaan nyt seuraa meidän tämän illan ensimmäinen kilpailukysymys. Hyvät kuulijat, nyt julistan tämän iltaisen ensimmäisen tietovisailukysymyksemme, joka on tämmöinen kuulokuvatyyppinen. Nämä on kaikki kuulokuvatyyppisiä tänään. Ja näissä on huimat palkinnot, niin kuin aina meillä on ollut, ja ne julkaisen sitten vähän myöhemmin, mitä ne ovat. Mutta nyt kysyn ensin tämän kysymyksen, eli minkäs loukutusta se tämä on, ja sitten kuulette kohta kuulokuvan, ja sitten myöhemmin illalla ilmoitamme vastauksen. Irmeli! Oh. Irmeli! Irmeli! Oh. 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 Irmeli! Oh. Irmeli! Oh. Irmeli! Oh. Irmeli! Irmeli! Oh. Et tekee hyvää. Tuntuu niin ihanalta. Irmeli! Ajetaan tahtia. Irmeli. Irmeli. Kato, pohjille asti menee. Irmeli.
Irveli. Irveli. Pelastustiedote Savonlinnan aluehälytyskeskuksesta ja Punkaharjun kunnan Saukonsaaren puhelimet ovat kunnossa. Voisit toistaa sen. Eli Punkaharjun kunnan Saukonsaaren puhelimet ovat kunnossa. Vanha rouva lääninpihtaja ja Siiri Hyhmä tuossa viittoili, kun uutiset oli. Ja mä ajattelin, että no tuossa Mution Vinan kanssa, että otetaan muori tuohon. Mitäs sulla on nyt asiaa sitten? Niin minä olin unohtanut, että kyllähän kristillisissä on sitten sen epäilyttävän Toinikan Kanniemen lisäksi tämä Esa Laukkanen. Se on Vesa. Mä sanoinkin Vesa, mutta kun nää huulet, jotka mulla alkaa olla kuin vekkihame, ei pysty V-tä muodostamaan. Sinne syntyy, katsokaa, ylähuulissa on helvetissä ryppissä. Alahuuli ihan murtussa. No mitäs niin, tästä laukkasi? Se V siellä välissä ja sanomat, niin siitä tuli. Vesa on Esa. Siihen sama sana kuin Vesa. Tuossahan menee energia, kun yrittää muikistaa V-tä siihen, kun siitä tulee E. No mutta silti, mitä tästä kusipäästä? Eipä sitä voida ruupenistelemaan, stilleröimään. Vesa Laukkanen on miesten mies. Se on puhuna eilen itsensä pyöryksi. Mutta ei muita. Ei, kaikki on sen mulkuun kyllästynyt. 4 tuntia puhun, niin ei ihmisellä voi olla järki on kohdalla. Oli syy mikä tahansa, niin poishan siellä pitäisi kyöstä sieltä. Mä oon kyllä ihan samaa mieltä. On se yhtä perkelettä, että tommosia hiippareita. Eikö niillä muuta tekemistä? Menis kotiin ja saunaan. Niin, ei uskalla. Sillä ei ole sauna. Ei uskalla paljastaa. Onko se itsensä paljastaja? Minä en tuohon puutu. Nyt alku taas tuo Jumala toinen. Joo. Jumala toi meininki. Niin. Esko Almgren, kun tulisi takaisin, asiat olisivat kohdallaan. Silloin puhuttaisiin kyllä Jumalauta. Anteeksi. Jumalauta tätä juttua sitten. Ja varmaan puhuttaisiin 4 päivää. Niin. 4 päivää ja sillit huurtaisiin. Ymmärrän. No, mutta kiitos tästä kommentista nyt kuitenkin. Niin, älkää unohtako Vesa Laukkasta, kun maalisvaalit lähestyy. Maalisvaalit? Niin, maalisvaalit. No, maalisaalit, kun ei veetä sanota. Ai niin, just joo. Jo. Pitää ostaa uudet huulet. Eikö niitä myydä Anttilas? Myydään. Miksi et osta? Kun jos rahoja niin paljon kuin... Että te Stiller tiedä paljonko uudet huulet maksaa nykyään. Mä en ole ostanut huulio, muuten kuin Julio Iglesias. Tykkäätkö Julio Iglesiasta? Tykkäätkö ylähuulio Iglesiasta vai alahuulio Iglesiasta? Minä tunnen tämän ainoastaan Julio Romeron Suomessa, joka on neiker. Jaha. Sillä on Silsa-bändi. Tää alkaa menee... Jumalattomasti. Niin, just ihan onneksi. Oikein sanot. Onneksi. Joo. Kato, kun vanhakin lempiä, niin rupeaa ihan sykkimään. Mikä? Sydän. Joo. Ai se ei normaalisti syki. Ei. Pelkkä roppa hakkaa verta.
tärinä on niin kova, että se pitää vielä liikkeellä. Joo, ymmärrän. No nyt vanha rouva, minä sanoin kun suoraan, että sä voit mennä taas kutoa sukkaa. En tiedä, otanko sut enää tänne, mutta jaksat sä olla vielä kuitenkin paikalle? Minä ajattelin mennä sinne eduskunnan lehterille. Takaisin. Niin kun se Laukkanen, kun aloittaa sen puheensa, niin kyllä uni maistuu. No joo, nyt kun se aloittaa tässä 12 persessä, niin sehän tuo 6 vielä on täydessä vauhissa. Silloin se on vasta lämmennyt niin kuin entisajan likka. Just, johon te kuulutte, eikö en niin? En minä kuulu entisajan likkoihin. Ai sä oot nykyajan gimmoin. Niin, no niin, eiköhän panna jotain musiikkia, yes. Ettei rouva nuku siihen ihan käsiin. Yes, baby. Hyvät kuuntelijat, tervetuloa tänne Miatahan kanssa kurikkalaaseen, aito pohjalaaseen tavarataloon. Käymähän kattomahan, notta sanotahan, mitä tämä yhrentyvä eurohooppa on nyt vaikuttanut tähän tavaratalovalikoomaan. Mehen mä minun omalle he suosikkiosastoholle, nimittäin urheiluosastoholle, kattomahan niitä nivussalavoja, joita urheilija roppahansa voiteloo joka reenauskerran jälkehen. Mennähän kattomahan, onko valinta, onko tuotevalikooma mitenkään laajentunut ja onko hinnoos tapahtunut, mitähän muutoksia, onko niitä riuhnaasnu alaskäsiin kukkahan mihinkään suuntahan. Lähdetähän kävellä läpsyttelemähän hetkona, minä lasken nämä saatanan mäystimet ja sukset pois olokapäältäni, notta kas kun en ole voirellut roppaani, niin suksi ja porkka on hankannut perseeseen tavattoman isoon sierrettymähän. No, pannahan siihen kohta jotakin voirettahan. No niin, ja nyt lähdemme kävelemään minä näillä pitkillä jalahoollani. 1, 2, 1, 2, tänne he päin. Täällähän tämä minun oma suosikki urheiluosastohoni on, mutta... Mikäs? Mitähän perkelettä täällä tapahtuu? Eihän täällä ole ristin sielua ainakaan ostamassa. Mitä hän perkelettä tämä nyt on? Justiis, niin. Nämähän on kuin jytkyt temmekseessä aikoinahan, johon ihmiset olivat siinä kunnossa, ettei saanut sanoista mitään hän tolokkua. Musiikki soi, mutta ketähän ei näy missään. Pyyhkähiä roikkuu pitkin seiniä ja kaiken näköistä. Ei nämä kyllä rasvaa ole, nämä aineet, mitä täällä roikkuu. Kyllä nämä on varmaan, kuulkahan, niin jotakin maustehia. No nyt tuloo joku neekeri vastahan. Mikäs saatanan, ootko sä suihkuun menossa? Mitähän se sanoo? Mitä? Koetahan olla ihmisiksi ja puhua niin kuin ihmiset. Mitä sä sanoisit? Paat tuota musiikkia hiljemmalle, eihän täällä siedä, kun ei vaikku lentele he korvista. Mitä sä sanoisit? Puhu kun miehet. Ei tästä tuu lasta aika paskaa. Tuo ei tuo neekeri osaa sanoa. Jos ei se ole tänne voitehia tuonut, niin tuon neekerin se EU on tänne kuitenkin kyörännyt nurkkahan. Ota hyvä mies tuo viitta pois päältäs. Täällähän ollaan ihmisten ilmo, se onhan sä palellut jalankoistas. Kuulitko? Osta helva! Mikä osta? Halvalla. No jos halvalla salavaa saa, niin ostan. Sitähän mä tulin tänne kysymään. Missä se on se varsinainen omistaja? Mä en palkollisten kanssa rupia juttelemaan tämmöisistä asioista. Ootko sä perkele nähnyt ees suksea koskaan? Halva, teemme halva! Halvaa. Ei tuota voi roppahansa voireella. Tuohon nokareen, jos hierros kainalohon, niin kyllä jäis 50 hiihtämätä. No nyt tuli ensimmäinen järjen sana, mutta se ei liity tähän juttuun. Oon mä vitunkin nähnyt Rantsilaas, mutta siitä on jo aikaa. Olin mä silloin Immo Köntsän kanssa vähän reissun päällänsä. Notta rankaasimma roppaamme ja kävimmä vitun kattomassa. Mutta kuulehan nyt, mähmälä, ählämi.
Pane tuota musiikkia hiljemmälle ja myy mulle salavaa, saatana. Nyt tuli loukkaus ja alkaa turpaan riuhtominen. Siitä saa. Ja... Oletko siinä? Ala vetähä siitä. Ja nyt hiippailemme pois pähin täältä. Minä lähden pois, ei Tuomoosen. Ei Tuomoosen. Olennon kanssa tuu toimeen. Ei Euroopalle. Kiitos, helvetti. No niin, hyvät kuulijat. Nyt meillä on suora yhteys, eli suora lähetys, niin on suora yhteyskin, niin meidän kirjallisuusnurkkaukseen, jossa kirjallisuusasiantuntijamme Timo Hämähäkkiläinen on haastattelemassa erästä hyvin kuuluisaa kirjailijaa. Täällä kirjallisuusarvostelija Timo Hämähäkkiläinen. Minä avaan dokulampun tänään. Kirjallisuusohjelmamme dokulampun. Olen tänään tapaamassa erittäin loistavaa kirjailijaa. Kirjailija, joka on omassa ja muissakin lajeissa ylitse ja alitse pääsemätön ihminen. Hän on tehnyt hyvin erittäin hyvän ja erikoisen aluevaltauksen vertailun. Jos verrataan nyt hetken ihan se kun... Niin mihin minä jäin, että niin aluevaltauksen julkaisemalla kirja, joka ei varsinaisesti ole hänen alansa, mutta ensin minun tietysti täytyy esitellä hänet. Saanko esitellä kirjailija Paavo Haavikko? Hyvää iltaa. Minä pyydän saada kiittää tästä kunniasta, että mä pääsin tänne. Valtiovaltaa kiitän siitä. Kiitos. Kiitoksia. Niin. No, jos menisimme heti asiaan. Eli jos hieman suuta kostutetaan, kun on, ettei tule sitten. Skoa. Te olette julkaisseet nyt kirjan, jossa joka on erikoinen ja joka on lisää. Niin kirjan, joka on erikoinen sen tähän, että se on täysin eri maailmaa kuin teidän aikaisemman. Eli keittokirjan. Kirjailija Haavikko, miten ihmeessä, mistä moinen johtuu? Hetkinen. Siis jos verrataan minun aikaisempaa tuotantoani tähän. Ota se vaan rauhassa. Ota, haluatko se punhoa? Ei, nyt on se tämä vinhoa ihan. Se on käsitellyt niin historiallisia kuin... Ja sitä kautta niin muodoin...
yhteiskunnallisia aiheita ja yhteiskunnallisia kiemuroita. Nyt on aika palata kyllä niin sanotulle inhoamalleni rahvaan tasolle. Olen yrittänyt pysytellä kansasta ja kaikesta mahdollisimman kaukana koko varhaisemman tuotantoni ajan. Olen siinä onnistunut, mutta itse asiassa otetaan taas hetkinen. Mutta ottaen nyt huomioon sen, että miksi juuri keittokirja, miksi ei esimerkiksi autoilijan käsikirja? Siksi, että kuten varmaan tiedätte, minä olen enemmän kosmopoliisi kuin suomalainen. Minä inhoan Suomen kansaa sen syvimpiä juuria. Suomi, sanotaan näin, että se on moukkien yhteisö. Ja tervetuloa Eurooppa tänne vaan, kun se tulisi. No, tämä johtuu minun kulinaarisista harrastuksistani. Tämän kirjan myötä mä oon opinnut todellakin olemaan niin kuin kirjailijoiden pitää dokata aika perkeleesti. Ja siis mä pitemmittä puhetta, mä siteeraan itseäni aikaisemmilta vuosilta, niin vastaan tähän sinun kysymykseen. Miksi juuri keittokirja? Miehen varjo kulkee miestä nopeammin, keisari kumartuu. Puhuu keisarin edes, otetaan sitä niin liikuttava hetki, tämä kammottava juttu. Se on tämä kuin läispiö. On sulla katot, niin hetkinen, on. Herran Jumala, nyt putos kaikki kynät tuohon viinan päälle. Mä voin jatkaa, hei siis. Kumartuu, puhuu keisarin edessä. Ja vastaus on mietitty ja kätketty kysymyksen sisään tähän kysymykseen. Sieltä se ponnahtaa ajan tullessa niin kuin soitannollinen lintu. Taas me saatanat puhuu. Hetkinen. Voisit sä siirtää ton lekkerin syyä? Soitanollinen lintu kellon lyödessä laulaa ennen laulettuja nyt ensimmäistä kertaa. Ja siinä on vastaus tuohon kysymykseen. Ja siis Ranskassa minun ihailemassani Bordon Blainkin kunnassa on ranskan kieli on ahniin soinikasta. Kuuntelepas tätä esimerkiksi. Moulin Rouge. Sitä juuri pyyhin tässä silmäinen, mutta jos tähän väliin vielä voisin puuttua, että kun tämä teidän keittokirjanne niin kuitenkin on erittäin dominoiva ja demoninen ja kontrastinen kirja verrattuna esimerkiksi mikä tämä on tämä, en minä muista, vaan kuitenkin, niin jospa lukisitte kuitenkin pätkän sitä, niin haluaisin tietää, että miten te olette saanut tämän sisällön näin vaikuttavaksi ja kontrapunktiseksi. Ensinnäkin mä haluaisin sanoa sen, että ranskalainen ruokakulttuuri on kerta kaikkiaan vitun paljon pitemmällä kuin suomalainen, että siinä mä olen kirjoittanut tämän kuitenkin ikävä kyllä ja kadun sitä todellakin syvästi suomen kielellä. Ja taidoin sanoa, että tämän kirjan myötä, niin kuin sanoin, kulinaarista nautintoa, olen oppinut siemailemaan. Tunnen itsessäni todellisen kirjailijan, kun otetaan sitä. Eiköhän oteta, hetkinen, me laitan. Mitä lantista? Hetkinen, läikkyy. Niin mä haluaisin muitta mutkitta lukea tämän kohdan, jota äsken en tätä lähetystä. Ä
itimme yhdessä on, sinun oli eilen illalla, kun jouspäissä selailit tätä keittokirjaa, tehnyt lähtemättömän vaikutuksen sivu 133 nimeltä Mantelikukko. Se kuuluu linturuokkien osastoon. Lue siitä. Mikä liikutus sieltä pystyy? Mä niin otan myötä kohtauksia. Kimppa, sä oot ihminen, mutta sä oot myöskin eläin. Ei sulla ole mitään rankempaa. Pante, oteta. Skoblen saakka. Anteeksi, kuulija. Jos sä lukisit nyt kuitenkin, kun tämä on. Luen teoksesta Mantelikukko kohdasta kypsymisaika. Ala otsake 1 tunti 15 minuuttia seuraavan kohdan. Kolmerkl farinisokeria. 500 uusia tai tölkkiperunoita. Nippu vihanta krassia tai persiljaa. Tää en mä pysty tätä liikutukselta, niin mä otan jonkun toisen sivun. Tää on hetkinen, mennään ihan tänne, siis kertakaikkiseen. Tämä kohta. Sivu 176, mistä sinä olit kritisoinut ja tahdon heittää polemisen väitteen ja tittelit pois yhtä aikaa. Ottais tittelit pois. Niin, minä hieman kritisoin sitä, että sinä olit jotenkin unohtanut substanssin koko tästä. Tässähän tämä lekkeri on. Minä tässä tarkoitin sitä kirjaa paljon. Nyt siis tämä, mikä se olikaan. Niin jospa siitä nyt kuitenkin luet, jos sä kerran itse pidät. Vai pidät sä siitä? Mä väitän näin, että saatana. Jaksosta Piirat ja tortut 179 sieniratas. Jota sä kritisoit, ettei ratas ole mitään ruokaa, koska sehän on pyörä ja niin muodon kulkuväline. Mä sanoin, vittu sä oot dorkajätkä. Sä saisit vaihtaa. Älä laittaa sitä samaa. Ei ole, että lemput tuli. Mun mies saatana laittaa ruokaa auton alle, jotta se lähtisi liikkeelle ja sä oot ihan päässä saatana. Voisiko herra kirjailija ja lukea tämän jutun nyt vai ei vai? Sieni on sieni, eikä mikään silsa, saatana, sitä on sulla. Mä otan täältä, kato, hei. Kato nyt tänne. Herää, perkele. Mähän katon. Mitä, saatana, pyysit haastateltavaksi? Mä sanon, sä oot unohtanut lukea täältä alalaidasta kohtaa vihjeen, jonka mä oon tänne käsillä kirjoittanut. Paistokseen saadaan kauniin keldon ruskea pinta. Jos se voidaan kevyesti. Vatka tulla. Munan keltuaisella. Sienen mauste antaa täyteläisen sienen. Hetkinen, silmä lähti päästä. Mitä? Mun lähti silmä. Mikä silmä? Tuossahan se näyttää olla. Ei, se on pillin. Se koko silmä putos. Ota, mä kumarun katsoa. Herran perkele, mut lähti nyt putos kaikki. Tänne alkaa tulla remppaa kylää. Ketähän tänne tulee? No, mutta tää jäi kesken. Huomaat sä, erota se saatanan kohjo, että mä oon piirtänyt tänne kuvan tästä. Erota, kuka helvetti sulle soittaa tähän hätään. Anteeksi, kun kello herättää. Nyt on kello vissi jo 10 aamuun viinakauppa, okei. Ei ja se mitään. Unholisee. Joo. No puhele vaan, jos sulla on kato jutut. Anteeksi, että mä häiritän. Sehän on sun puhelin, saatana. Mehän ollaan teillä. Otetaan taas. Anteeksi, ketä, saanko mä kysyä, ketä mulla on kunnia tässä haastatella? Kuka sitten ootte? Kari Urpio. Nyt tämä menee sen verran pitkälle. Metsä, jaha. Kirjailija Paavo Haavikko. Loistavaa. Loistavaa. Kohtaista Somersetin paistopiirakkaa. Minua on niin väsyttää, minua on väsyttää. Minä lopetan tämän nukulampun tähän, kun minua väsyttää. Hyvät kuulijat, olemme jälleen kerran, no hän nukkui jo.
tälleen kerran tavanneet yhden loisteliaisimmista kirjailijoista. No nyt näen sen puhelimen. Tämä on puhelimia, joka on loisteliaimman kirjailijan koko maassa. Ja teidän täytyy ostaa tämä hänen keittokirjansa nimeltä Kantarenault. Eli suomeksi kantarellu. Näkemiin, hyvät ihmiset, kuulemia. Oh, mitkä näköalat. Onpa todella ihanaa olla näin korkean vuoren huipulla ja katsoa tuonne laaksoon. Miten pieniltä ihmiset ongelmineen tuolla näyttävätkään. Kas, ai, ja peura siellä vaeltaa ja nyreksi heinää, hamuaa, lahmaa ihmisten kylvämää Jumalan viljaa, saatana. No, onneksi sen täältä kaukaa erottaa tarpeeksi kaukaa katsomalla tarkkaan. Joo, voi voi. Ja mikä laaja näkymä yli keskisen Euroopan. Ihana tähyillä ihmispolojen elämää. Mutta kas, siinähän on minun vanha kuomaseni. Ihanaa nähdä sinut täällä näköalapaikalla. Ihailen näkymästä. Näetkö saman kuin minä? Tuolla kylässä taapertaa pienet ihmiset omine ongelmineen. Mitä? Miksi et näe? Katso tarkkaan. Laajat, komeat näkymät avautuvat allamme. No perkele, kun en mitä? Miksi et näe? Katso tarkempaan. Minä katselen tarkkaan, mutta en näe mitä? Ai jaha, nyt huomaan. Sinulta puuttuvat tekniset edellytykset havaita maailman menoa Euroopassa. Hanki sinäkin tällaiset. Heikki Haavisto, prismakiikarit laajalla näkökentällä. Ole ystävällinen ja vilkaise kuomaseni. Anna tän jumalauta, näkyy kaikki. Mistä näitä saa? Ulkoministeriöstä lähes pilkkahintaan. Tervetuloa hakemaan Heikki Haavisto, eurooppalaiset nykyaikaiset prismakiikarit laajakulmalla. No niin, hyvät kuulijat. Nyt mä ajattelin, että kun meillä oli se tietokilpailukysymys, semmoinen kuulokuvatietokilpailukysymys tuolla aikaisemmin, niin mitähän jos muistin virkistämiseksi ajettaisiin se uudelleen ja sitten minä sen jälkeen paljastan, mitä se on, koska on tänne tullut näitä soittoja ja kaikkia sitten ja tuota, että ehdotuksia, mitä se on, niin tehdäänpä näin. Soitetaanpas uudelleen sen vielä. Kas kun tuli iso mersu tuohon, kuka se kehtaa tulla? Hei! Heinari! Mitenkäs sinä, nythän kävikin no, niin... No voin sanoa, mikä se oli. No se sinä. Se paljastettiin siinä, iso mersu. Oliko se iso mersu? No siinä sanottiin näin. Ei, nyt sä oot väärässä. Kuule, itse asiassa mä voin sanoa sen ihan suoraan, mikä se oli, se semmoinen kummallinen ääni, kun siinä semmoista louskutusta oli, ja sitten se herra sanoi aina, että irmeli. Muistatko sä sen? Jaa, en mä sitä muista. Et sä muista sitä. No, mutta kuitenkin se oli se tietokilpailukysymys. Tuota noin, mä nyt ilmoitan sen ja vastaan epätietoisille, että se on semmoinen, tämä vastaus, että herra ja irmeli katselee, kun tuuli hakkaa liiterin ovea. No mut sehän oli hyvän aika tuossa äskeisessä ihan kuulu. No, mä siinä selvästi kuulu, siinä. Se oli taas niin kuin ihan eri asia, mikä äsken kuului. No mut jos ne tuli sillä mersulla katsomaan. Niin ne tulikin. Mutta jos antaa puheenvuoro, täällä on meillä tämä vieras vielä. Meillä on yksi ylimääräinen vieras täällä. Niin on, joo, se olet oikeassa. Joka ehti vähän aika käydä täällä. Joo. Tossa se, mä herättelin hänet juuri äsken, se on istunut koko aika ja ammatiltaan hän on, mikä hän nyt on, hinkkaaja, rukoileva niin. Hinkkaaja. Joo, kyllä. Kutsutaanko mies paikalle? Antti ja Hilanen, hetkinen minä haen hänet, niin joo, haepas sillä pois. Aikaa paska. No en minä, täällä on nimittäin tätä porukkaa, mutta kun tämä aika käy niin vähin, nämä pitäisi kestää vähän kauemmin nämä meidän
meidän sessiot, kun tämä jarrutusilta nyt tässä on ollut, niin nyt Antti Hilanen, niin mitäs mieltä olette tästä saatananmoisesta oikein varsinaisesta pihtauksesta tuolla eduskunnassa? Pihtauksesta niin tiiä. Hänestä nyt sitten niin puhuvat, mitä puhuvat, että paskaa puhuvat. Niin, no, kun mä nimittäin saan ennakkotietoja, että te olette joutuneet niin laman kouriin, että teiltä on mennyt, teillä on kahden loukun asunto, muija on lähtenyt litomaan. Lähti. Lähti. Joo, ja tota noin, ja nuorin tyttö on Amsterdamissa töissä. On. Siellä on niin. Joo, ja tota, on ilmennyt oikein syöpäkin teille. No niinhän tuo tuokin. Tuota noin. Kaikkea sitä joutuu. Joo, no tuota noin, eikös nyt ole ihan hirveätä sentään. Ja sitten kun pankki vielä tempas niskaan tuommoiset 2,5 miljoonan velat. Sen tuo teki. Joo, se kamalata on. Joo, semmoista se on. Kyllä sitä on omituista sakkia muuallakin kuin eduskunnassa, minä olen sitä mieltä. Ei tässä varmaan hengissä kauaa keplotella enää. Onko näin? Näin on. Niin pahasti on asiat. Niin on ihan päin persettä kaikki. Ei se auta, ei mikään auta, vaikka on kaikkea kokkeita. Täällä näkyy olevan jalkakin poikki. Oho, ja toinenkin on tekojalka. Käyt ei toimi, ja niskat poikki. Voi, se on, eikö tuo nyt... Tuota noin, kuitenkin... Mitä niillä tekee, kun ei näe mitään kahtovakkaan, kun... Ei ole silmisen näkyä. Kuitenkin kuulette jotain sentään. Mitä? Kuulette sentään jotain. No juhu, toiseen korvaan on pantu putki. Joo. Laiha mies olette kyllä. Niin, no on laiha, on. Todella laiha. On, syöpä pettää niin vangaksi. Ai niin, juu. Ongen koukuksi valla. Mutta semmoista se nyt vaan tuppaa olemaan, juu. Joo, no tota. No, pääasiat on maan asiat hoidossa. Onks ne teidän mielestä nyt niinku hoidossa? Onhan ne siinä, missä tää meikäläisenkin elämä kohdallaan ihan samalla tavalla. Että yhtä hyvin menee kuin teille. No ihan tuolla. Päin mönkää menee niin. Päin persettä sanotaan suoraan niin. Ei se auta valittaa ja nuo valita nuokka. No eihän ne kyllä valita. Joo, tuota noin. Teille ei kyllä paljon sanomista ollut. Voisitteko nyt, sanokaa nyt joku kommentti tästä jarrutuksesta, mitä nämä puupäät tuolla. Jarrutusta. Siinähän sitten on kommenttia elämäasenteessa, että lusti pintaan vai vaikka kuinka, ei sitä muidenkaan mitään tule. Mitä se auttaa murehtia niin, suuta hevosen kengälleen vaan niin. Alkaa kohta ottaa aivoa toi Urpo. Hei, joo, kiitos vaan. Sinä kuule oikein pitkä semmoinen keskikohdalta. Kiitos nyt vaan sulle, Antti. Mä oon rahoittamaan kaverin poistumaan. Joo, vie se pois. Raimeni tarttuu. Ei tota kestä kukaan. Soitetaan levyjä. Nyt tulee tappelu. Pannaan jotain musaa päälle. No niin, ja nyt on tullut se aika, että minä Murva Kalkku täältä studiosta sanon teille pikkuhiljaa, että hyvää yötä. Ja tämä meidän täysin aiheeton iltamme, eli jarrutusilta on nyt lopuillaan, ja minä olen kiitollinen niille, jotka ovat jaksaneet kuunnella tätä täysin merkillistä ohjelmaa, mutta onneksi minulla oli täällä mukana latvialainen vieraani Mutja Vina.
Toivon, että sinäkin sanot vielä pienen sanasen tähän loppuun, ja minä toivotan omasta puolestani hyvää yötä kaikille kuulijoille, ja katsotaan nyt sitten taas seuraavalla kerralla, ketkä täällä ovat juontajina, onko ne karvanaamat vai onko nämä enää samat, sitä ei koskaan tiedä. Sanoppas nyt hyvää yötä. Hyvää yötä. Mitenkäs se on lätiksi? Hyvää yötä. Jaha, no siinä se tuli. Hyvää yötä, kansalaiset. Hyvää yötä.